asking if we are headed the same way. I don't mean to, like, you know, invade. Have a nice day, man. I love your t-shirt. Yeah! I wanna take it! Yeah, you're not the first, man. Mä taidan nähdä sut jo. Juu. Se on ihan tossa mun perässä. Mä kurkkaan, kun tuotte vähän lähempänä uusiksi. Ollaan tässä lähellä. Nice, nice. Mä en se wifi aika vittu. Ihan vitusti ruokaa. Ui. Jäi. Kuuleeks mun stepit? Varmaan. Oot sä vihreästä ollut kortettu vihreästä? En. Se on taas jossain. Jäi. Näin, ja se on juoksemassa Palotan kaupunkiin, assault vestit ja joku ase kädessä. Käiköhän tästä punakatto tästä siihen. Eihän tästä. En tiedä tarviiks tässä sulkea, kun ne stepit on niin vitun kovat nykyään. Niin. Siinähän se. Se näki meidät. Ei nähdä. Osuttu. Okei. Jäi. Eikö se ollut? Nice. Tuo. Vaikka pitää kyllä trappaa noit zombit tohon redpickiin. Onks välikaton päällä makaamassa tyyppi? Miss? Oo. Se vittua. En mä tiedä. Onks se? En mä tiedä, mä koitan ampua. Joo, mä tuun kanssa. Osuin, hedu varmaan. Ei se kyllä siellä oo enää. Ei oo. Jaa. Semmonen kutina, että se lähti helvettiin täältä koko vitu airfielin. Vittu kun oisin heiduttanut sitä. Se varmaan heidutikin, mutta jos sillä oli kypärä. Joo. Eiks Mosenin pitäis tappaa vaikka kypärää? Täällä on pelaaja. Mis? Ihan vitusti tänne takaisin H-kuulle päin. Okei. 2 tyyppiä. Metäs. Joo. Ah? Joo. Okei. Minne päin menossa? Niinku piipulle. Ei ollut mitään ihan hirveän kerton näköisiä. Mutta Joo. ihan niinku kuitenkin kyllä niillä aseet on. Joku ampuu. Millä? Silupistooli. Ah. Ne vissiin... Joo, ne on tässä kartiokukkulla. Mis? Näet sä vielä niitä? Joo, kartiokukkupena. Pyöriks ne nyt ympäri? Menee tonne vajaan. Yksi Mitä? jäi. Nice. On tulos. Kai mä sen sait. Se Joo. on siinä vajan takana. Joo, mä näen tois. Jäi toinen. Onks sun tuossa stamina baarissa joku? Ui, oot sä tossa? En mä tiedä vittu. Se puskas. En mä oo paikalla. Mä kuolen. Häh? Joo, olin se minä sittenkin. Voi vittu. Vittu, sä ammuit mut. Joo vittu. Mä sanoin, että mä ollu puskassa. Rupes Et kuuvattaa. mä ollu vittu puskassa.
sit. NYT. Mustangin Kustoskaa Vyborin väliin. Niin tai sit Vyboriin vaan suoraan. Joo. Vittu LS-kämpässä Joo. kun Tää? Täällä on vittu helikopteri keskellä puita. Aja. On kyllä flipattu siis. Tää vittu, täällä on ihan helvetistä. Tää et ottais. En. Täällä ei. Mä en tiedä missä oot. Mä kuolin. Mä oon tässä kopun vieressä. Mm. Mä en edes kuullut sen toisen ajan shotteen. Ota nopea katsoa kyttiksen. Joo. Kyllähän SSGkin näköjään. Vittu en sit käsiä pessy siinä joella. Ai vittu, se osui mun oikeesti läskielläkin vittu. Mä kuolin. Vittu ehkä mieluummin luuttaisin vaan. Tänään en mä tiedä. Oot siellä. Oot sä tähtäämässä mua siellä? En. Miss? Ai ja Green Mountainin porttia ees. Okei. Mä en päästä täältä pois. Joo, mä oon tulos. Ihan siinä Joo, normiportailla. ihan siihen suoraan normiporteille. Tossa palelee tossa kuusissa. Ai ja. Mennäänkö juokseen molemmat vaan siihen? Mä voisin puhua sille. Hello, what up man? I can hear you freezing right there. Yeah, all good, go good. I'm not gonna kill him. You are not gonna kill me? Yeah, I figured, man. Tässä puhuu, tässä on tässä nurkassa. Mä näen se. Sillä on joku isompi ase kädessä. Tiedän näkikö se musta just. Good luck. You gonna leave? Puhuuko se Come vielä? on, don't leave. Yeah. Juoksee pois kesämökältä päin. I thought we were gonna fight. Tulee Tätä takaisin. perä. I thought we were gonna have a gunfight, you know. You have a good care? Good gear. I got a pump action shotgun and a revolver. And a PP Bison. Se puhuu vieläkin tässä nurkassa mulle. Joo. What you got? You geared? You didn't look that geared. I thought you had like maybe a pistol or something when you were scoping in the jail. Mä oon kohta sen selässä. A scout and Yeah, well, you're kinda better off than me. And I will be. I mean, yeah. you don't have to just like duke it out. Tää Nois. Oi Juma, siellä on vittu mili, minkä nimi on Forti Juma. Siellä radio vastan takaa, sinne me mennään. Nyt löydetäänkö me sitä? Mä alkaa kun menee vaan tonne transmitting station. Oot sä paikallaan? Tähtäät. Tapoin jonkun? on.
on vitun kuollut. Oot sä taas? Miss? Ennen. Jep. Ja. Mistä vitusta? Jep. No niin onkin, joo, mutta aika vittumainen silti. Oo. Hands up. Yo, what's Hands up? up. What's up, man? Oh shit. No, no, Yeah, really, it's really. I'm not sure if I'm the one who puts my hands no, up. no, man. no, Nah, you're good. no problem, no problem. I'm going. Nah, no hurry, man. No hurry, man. Do you have a friend somewhere? Oh, I thought you were pulling out a gun. I don't thought you shoot were pulling out a gun. I thought you were pulling out a gun. Yeah, just because you were Speak trying to... only English? Back in the corner. Back in the corner, yes? I will I'm just- don't speak. Sorry. No, ei sit... Spell up. Joo, pitäisikö mennä sitä ennen kattoon noin ne kuuset. Joo, katu ulkopuolelta. Siinähän ne oli. Yksi jää. Kuoliko? Molemmat jäi. Nice. Yo, please, man! Please, I'll suck your dick! I'll suck your dick! Don't do it, man! Come on, don't! Don't! Ah, you bitch. Joo, se meni sisään, varaston sisään. Mitä sä vittu voit rämpää siellä? Fire mode. Loppu se perkeleen ränkläys tai käydetään kotia takas. Miten niillä on tumperit tossa? Aika gearattu varmaan. Ei meillä kyllä vittu oo eväitä haastaa. Mulla on muutamasta tänäkin ja sulla on 2 muselin paukkua. Vähän. Heitään uudestaan. Onks tossa? Joo! Oi. On niitä enemmän kuin yksi. Ihan varmasti jo. Mä yjytän sen nopeasti, G36 tulee vastaan. Siinä on toinen gearattu tässä isomman talon pihassa. Mä näen sen, se menee varmaan sen ruskeeseen. Joo. Onks siellä ikkunoissa? Oli äsken. Ei oo tullut Toinen. pihalle täältä puolella. Meneekö toinen pumpulu? Juu. Sä näet sen, niin tapas. Ei oo pumpulu. Tää kävi tiputtaa taas se kamoja tonne Eikö taloon. menee pumpulle? Ammu vaan. Herutin. Joo. Jäi. Tää toinen tuli hakea. Mä näen sen. Juu. Se tähtäilee mua päin. Joo. Se oli siinä tuplatalon takana äsken. Joo. Se jäi. Jäi? Joo. Onks niitä vielä enempää? En mä tiedä. Taako ukko ei kyllä Tällä on
setti ihan hyvin. No. Kyllähän me vaan vittu sit saatiin ne kuitenkin. Jep. Ja viimeis kun me pelattiin, niin sun tähtäys jotenkin bugannut, että sä kattelet ihan ihme kulmia. No joo. Joo, kun se niinku AES. Aja ladannut jotkut koodit vittu, mitkä ei toimi kunnolla. On vaikeampi osuus. No en mä tiedä, saattaa se vähän hämmentää jotain. No joo. Hämmäs Ei ainakaan tiedä, että mihin mä tähtsään. No ei tiedä tosiaan. Mihin mä niinku katon ylöspäin. Johonkin Jupiteriin tai Venukseen. Hogu edes pelaa ja juoksee jailee kohta. Okei. Saattaa hyvin livahtaa siihen taakkaan, mä näen sen vaan vilauksen. Toinen vie L sisällä. Yhtä osuttu. Taisi tippuu. Ei, juoksee pumppurakennukselle päin. Okei. Eikä ottaa ihan hullu flanki. Ei näy äijii täällä. Joo. Toinen oli vielä L, toinen lähti johonkin sinne päin. Kummatkin jäi. Tossa on se helikopteri. Ai jaa. Mä löysin sen vittu! Oikeesti. Joo! Ei helvetti. Cherno on triplakeltaisen päällä. Niin melkein. Tää ei nyt nuolasta niinku tipahtaa. Tää ei saada se startattua ilmaankin siitä, ilman että kuolee.